Tervetuloa kanavalle. Pitkästä aikaa mulla on yllätysvieraana täällä Petteri Kallonen, politiikan erikoismies. Are you listening? Damn. Tervetuloa, Petteri. Tämä oli aikamoinen haukkuminen jo. Eikä ollut. Mä oon monta kertaa sanonut, että mä en oikein kauheasti näistä tykkäisutella, mutta kun sä sanot, että mä teen kuulemma niin hyviä kysymyksiä, niin mä nyt olen sitten sen takia tässä ilmeisesti. Ei mulla ole kauheasti mitään sanottavaa, eikä suomeksi sanottuna ei välttämättä ihan aina hirveästi jopa kiinnostakaan näistä puhua, mutta mä tiedän, että sua kiinnostaa, niin vuoroin vieraissa. Kyllä, kyllä. Mä yritän tässä saman tien, että miten mä löytäisin napit, mitä tässä on ollut, että saisin tämän sillä tavalla, että tämä olisi myöskin niin kuin, speakers corner, mutta nyt mä en löydä sitä nappia, en mistään, en muista mikä kohta se on, mutta eikö tuossa se on view, se on muuttanut paikkaa tuosta, otetaan speakeri puolelta, eikä näkyy yksi kappale kerrallaan. Hei, keskustellaanpa niinkin kivasta tai tämmöistä ajankohtaisesta asiasta kuin Ukrainasta ja Ukrainan sodasta. Tai sanotaan nyt Venäjän eli nyky-Neuvostoliiton sotimisesta Ukrainassa. Onko sulla mitään minkäänlaista käsitystä, missä mennään? No siis ei varmastikaan enempää, tai luulen, että sinulla on enemmän käsitystä, että missä mennään, että mä oon totta kai nyt väkisinkin lukee näitä jotain juttuja, kun selaa Ilta-Sanomia sun muita, mutta en ole silleen ihan hirveästi käyttänyt omaa vapaa-aikaani siihen, että kauheasti katsoisin, että mitä siellä koko ajan tapahtuu, mutta niin kuin siis sotahan siellä nyt ilmeisesti käynnissä vielä on, niin kuin onkin. Kyllä, joo, totta on. Ja nyt Ukraina on levittäytynyt viime aikoina niin Venäjän puolelle, eli hyökännyt Kurskin alueelle. Samanniminen sukellusvene taisi Ukraina upottaa tuossa joku vuosi sitten. Sitten myöskin tässä eilen oli Moskovassa öljyjalostamalla tulipalo. Ja sitten joku hiilivoimalaan osuvat myöskin, ja ne yrittää siellä Putinin porukka Kremlissä niin vähätellä näitä asioita, mutta ne on aivan loistavia juttuja, että ne pystyy tällä tavalla hyökkäämään kauas. Ja myöskin tähän Suomen lähettyville muutama kymmentä kilometriä Suomen rajasta tuohon Murmanskin alueelle, niin on parin kertaa hyökätty droneilla, että se on melkomoinen matka sinänsä. Mut, niin. Onhan tämä, kyllähän tämä jotenkin kuulostaa loputtomat kissahirileikin. Kyllä se sitä osittain on, paitsi että nyt on hieno tilanne siinä mielessä, kun Ukraina hyökkäsi yllättäen Venäjälle. Niin, oletko sä kuullut semmoisesta kuin punainen viiva, jonka Putin on asettanut? Valoita meitä kaikkia. Joo, silloin, mä oon tästä muutaman kerran sanonut, silloin aikoinaan, kun Ukrainalle annettiin ensimmäisiä sotatarvikkeita, eli luotiliivejä, niin Putin sanoo, että nyt ylitetään punainen viiva ja me käytämme ydinaseita. Seuraavaksi annettiin kivääreitä Ukrainan käyttöön. Tämä oli punainen viiva ja nyt minä käytän ydinaseita. Ja sitä on jatkunut 2,5 vuotta ja sitä punaista viivaa ei ole vieläkään ylitetty. Mä toivon hartaasti, että noita pitkän matkan ohjuksia annetaan Ukrainan käyttää Venäjää vastaan, eli hyökätä Ukrainasta niin aina tuonne Moskovaan asti isoilla ohjuksilla niin, että sieltä pantaisiin muutama öljyjalostama palasiksi, joitakin asetehtaita palasiksi ja niin edelleen, niin että Moskovassa alkaisi paniikki. Se on se tärkeä juttu. Ja tähän toivottavasti päästään aika pian. Eli niitä punaisia viivoja ei ole olemassakaan, eikä Putin uskalla hyökätä. Tätä on multa kysytty monesti, että mitä nyt sitten, kun Ukraina hyökkää. Putin ei uskalla sanoa yhtään mitään, koska silloin paskat housussa. Niin, siinä tuli se fakta ilmeisesti sitten. Joo, Saksa on yksi näistä, ja tästähän voi lyhyesti sanoa, että Saksassa todella surkea meininki. Itä-Saksassa on ihan täysiä pöljiä, pässejä, tyyppejä, liuta oikeasti voi sanoa näin, eli siellä on tämmöinen AfD, poliittinen ryhmittymä, äärioikeisto poliittinen ryhmittymä, on saanut
saanut hurjan määrän ääniä jossakin pikkuvaaleissa, joka on sinällään kummallista. Ne on Putinin puolella, ne on Venäjän puolella, ne on Ukrainaa vastaan, ne on entisen Itä-Saksan puolella, joka on käsittämätöntä. Nehän oli orjia aikaisemmin, Neuvostoliiton orjia, ja nyt ne haluaa taas olla Neuvostoliiton orjia. Ja sitten lisäksi ne on natseja. Siis se on niin kuin näkyvä, tai siis niin kuin, käyttävät natsitunnuksia aivan näkyvästi ja puhuvat natsiudesta. Ja se on ihan kammottavaa. Mun mielestä niistä pitäisi osa lähettää niistä poliitikoista niin suoraan Auschwitziin ja muihin näihin keskitysleireihin ja pistää niin, että ne joutuu koko päivän katsomaan, että millaista siellä on oikeasti keskitysleirillä ollut. Tästä tuli hyvin tämmöinen hyökkävä ja suorasanainen video ainakin niin kuin sun osalta, että se on, mä periaatteessa mä nostan mun käteni tälleen tässä kohtaa ja annan sinun vain purkaa tunteesi, minä olen tässä. Joo, otetaan sen verran muuten, että Putinillähän ei joukkoja riitä. Tiedätkö, mistä Putinin sotajoukot tulee? Mistä suunnilleen? Heitä joku arvio. Siis alueellisesti. Se on hauska, miten sä laitat mut tilanteeseen, missä tiedät, että mulla ei ole harmaita hajukäistä, silti kysyt niitä. Mutta siis, no kerro. Hei, kerro. No okei, okay. Mä ajattelin, että sä olisit törmännyt näihin. Siis näitä tulee päivittäisissä uutisissa, mutta ehkä niitä joutuu suodattamaan vähän, että löytää sen. Moskovasta, Pietarista ei tule yhtään ainutta sotilasta, ja se johtuu siitä, että jos sieltä lähti sotilaita rintamalle, niin sen jälkeen se sota tulisi liikaa niin kuin Venäjän äitien, sotilaiden äitien syliin, ja sitä ei Putin halua. Sen takia nämä tulee niistä köyhistä laitamaista Neuvostoliiton, eli nykyneuvostoliiton, sitähän Putin haluaa, niistä Venäjän maista, jossa on hyvin köyhät olosuhteet, ja sitten se lupailee niille sotilaille maita ja mantuja ja rahaa hirveästi. Totta kai niistä suurin osa kuolee siellä. Ja nyt ja on tullut... Niin, sanon vaan. Haluan valottaa sitä asiaa, että ei tämä aihe ei ole niin kuin mulle hällä väliä aihe. Totta kai niin kuin sitä toivoisi, että se sotiminen loppuisi vihdoinkin ja sitten Venäjä saisi ansionsa mukaan. Eli ei ainakaan sitä voittoa, mutta mä en itse vaan ihan hirveästi seuraamalla seuraa joka askelta, mitä siellä tapahtuu. Niin kuin esimerkiksi Esko seuraa, koska se kiinnostaa Eskoa. Sitten jos me vaihdettaisiin subject niin kuin vaikka urheilun ja valioliigan jalkapalloon, niin siinä mä veikkaan, että Esko voi olla pikkasen hiljaisempi, mitä minä taas olen. Aivan, niin. Aivan tämä oikein. Ei, mutta siis haluan vaan sanoa, että tämä ei ole mulle sellainen niin kuin hälläväliin juttu. Että Joo, sitä ei kannata. joo, mä en joo. vaan niin tarkkaan näitä asioita tiedä lähellekään, miten Esko tiedä. Joo, ihan totta, joo, puhut ihan totta. Sen verran otan tuossa, mulla on tässä muutama tänne aihe pistetty tänne tähän, tämän tiimoilta, tämän Ukrainan sodan, eli venäläisten hyökkäyksen osalta, niin nyt sinne on tullut joukkoja Afrikasta. Mäkin ensin ajattelin, että mitä hitsiä, että afrikkalaiset joukot tulossa, mutta siellä on tulossa siis venäläisiä joukkoja Afrikan Burkina Fasosta sinne Kurskin alueelle. Ne saattaa olla jotain erikoisjoukkoja, jotka on taistellut siis palkkasotilaina Afrikassa, niin semmoinen mielenkiintoinen juttu tietyllä tavalla myöskin. Mutta sitten, hei, hypätään yhteen asiaan. Tiesitkö sä, että mihin Putin on nyt, vaikka se kuuluu, että Putin on matkustamassa jonnekin tässä lähipäivinä? Jahas, kerro siinässä. Mongoliaan. Ja Mongolia kuuluu semmoiseen kansainväliseen oikeusistuimeen kuin kansainvälinen rikostuomioistuin ICC. Ja jos se haluaa olla edelleen ICC:n jäsen, niin silloin sen on pidätettävä Putin, mutta ne on antanut lupaukset, että Putinia ei pidätetä. Mä mietin sitä, että jos ne yhtäkkiä muuttaisi mielipiteensä siellä Mongoliassa ja pidättäisi Putinin, niin se ei ole todennäköisesti mahdollista, kun mä luulen, että sillä on hirvittävä määrä turvamiehiä siellä, että Putinin ei pääse ollenkaan käsiksi valitettavasti, eikä ne pidätäkään sitä. Ja sitten yksi semmoinen homma, mitä se et varmaan aika moni meidän katsojista kuuluu, niin Putinin kannatus, missä se menee tällä hetkellä Venäjällä? No, eikö se nyt aina ollut aika yksimielistä meininkiä siellä? Ei enää. Putinin kannatus on laskussa, niin kummallista kuin se on. Mä en muista niitä prosenttilukuja, mutta huomattava, siis jopa ihmiset on sanonut suoraan,
mielipidejutuissa, joka on erittäin vaikea Venäjällä, koska siellä ei ole mielipidevapausta, eikä siellä ole lehdistön vapausta, eikä mitään muuta, eikä poliittista vapauttakaan, nythän tästä poliittisesta vapaudesta niin tuli mieleen, että kun varmaan ehkä osit muistat, kun alkoi sota, niin siellä oli ne Butsan verilöylyt, eli toisin sanoen siellä nämä sen yhden joukkion porukka tappovat ukrainalaisia raaasti ja myöskin lapsia ja naisia ja niin edelleen, siviilejä. Niin joku semmoinen toimittaja kuin Sergei Mihailov kirjoitti siitä Venäjällä, että tämä oli todella surkea temppu, niin nyt hänet on vangittu 8 vuodeksi niin valheellisen tiedon levittämisestä. Se on Eli pieni. tämä on tämä Putinin touhua. Niin. Tämmöistä siellä. Mutta sitten hei, vielä pari asiaa. Yksi. Mikä on mun mielestä aivan loistava homma. Siellä on puolustusministeriössä skandaali, nimittäin joku on jemmannut noin 24 miljoonan euron edestä, varastanut rahaa suojaliivikaupassa, eli 20 000 kappaletta suojaliiviä täysin, semmoisia siis panssariliiviä tai miksikä niitä nyt sanotaankaan, luotiliivejä, niin 20 000 kappaletta täysin kelvottomia juttuja. Että tämä on yksi semmoinen hullu juttu. Ja kaksi vielä muuta juttua. F-16, kun pikkuhiljaa sai näitä hävittäjiä Ukraina käyttöön, niin yksi niistä putosi ja todennäköisesti oma Patriot-ohjus, Ukrainan oma Patriot-ohjus saattoi tehdä sen homman. Että tämmöistä. Ja vielä sitten otetaan tähän presidentti Stubb, olet kuullut tähän reissaa aika paljon. Joo, no siis somesta nähnyt aika paljon kuvia, että istuu lentokoneessa ja menee vähän siellä sun täällä. Joo, ja nyt oli ulkoministerikokous, tai ulkoministeri tai näiden suurlähettiläinen kokous Suomessa, ja siinä yhteydessä tai sen jälkeen, niin kun kansa sai kysyä erilaisia asioita Alexander Stubbilta, toi Stubb sanoi, että nyt on rautaesirippu levitetty tähän väliin, eli se tarkoittaa sitä, että kaikki diplomaattiset, kaikki kanssakäyminen on Venäjän kanssa seis totaalisesti. Eli Suomen, aikaisemmin Suomen ulkopolitiikan määritteli Venäjä, nyt ei enää määrittele, ei pätkääkään, mikä on aivan loistava juttu. Että ne, jotka haikailee Suomen ja Venäjän kaupan tulemisesta takaisin, niin saavat odottaa sitä seuraavat 5-10 vuotta. Niin, ei ole ihan heti tapahtumassa. Ei ole. Ei. Tämä oli tämmöinen pikkainen purkaus saman tien. Ja pistäkää ihmeessä kommenttia Olet alle. pitänyt tätä sisällä, mutta niin kauan, että nyt se oli pakko päästä ulos. Kyllä, juuri näin, juuri näin. Voidaan kohta päästä sitten toiseen asiaan, mutta se on toisen videon aihe, eli USA-presidentin vaalit, niin kuin varmaan arvaat voisi olla seuraavaksi kysymyksessä. Kyllä, Mutta kyllä. Pankaa, hei, pistäkää peukkua oikeasti, se vaikuttaa, laittakaa kysymyksiä ja kommentteja, koska se vaikuttaa kanavaan positiivisesti. Ja jos pysytte niin kuin kohtuuden rajoissa, niin mä vastailen niihin, enkä poista viestejä, mutta jos siellä joku rupeaa hyökkäämään, niin sitten mä sensuroin niitä tai poistan myöskin tarvittaessa. Kiitoksia kaikille, jotka on tähän mennessä katsonut tätä, ja pistäkää kanavaa tilaukseen. Moi! Morjes!